Mopoillamme keulitaan, meemejäkin huudellaan, nefo es paljo taimat krok. Ei oo helppoa jonnen elämä. Ei oo helppoa. Jäänyt tänne näin, niin mä oon mä mietin, että mä rupeen kerran niitä, kato kun raha-ahne tupettaja olen, niin mä rupeen kerran ne. Onkohan mulla mitään pussia? Mä en kehtaas noita paskasia pulloja, että onhan mulla täällä joku bagi, tämmönen. Mitä täällä bagissä on edes? Tai siis täällä pussissa. Täällä on. No kaikki mitä tarvita voit. Täällä on öljylauhari Bitracingiltä. Tää on oikeesti niinku... Siis Bitracing pyyti... meidän sopimus oli, että... Tää oli vähän niinku sellainen niinku... Että halutaan olla mukana tossa hyvässä projektissa. Mut täytyy sanoa oikeesti, että... Bitracingiltä sinänsä niinku... kannattaa noit tilata, jos haluatte... Itekin mä olin tosi tyytyväinen tohon, ei mitään ongelmia. Ehkä niinku rehellinen mielipide, jotta nyt ei kehuta liikaa, niin nää banjoletkut, niin niille pitää keksiä semmonen järkevä reitti, mistä menee. Nää hajoo nimittäin tosi herkästi tästä. Mullahan hajoi sitä toinen letku silleen, että se rupes suihkii öljyä sieltä niinku koneen päälle. Sitten täällä on tämmönen avain, kymppi avain. Tää lämpönauha teippi, tai mikä teippi, kun tää on käärättä, niin varokaa muuten tän kanssa, jos tätä menee käsiin, paljaan käsin kokeilee, niin tää kutiaa aivan perkeleesti. Eikä muuten lähde pesemällä se käsistä. Nyt ruvetaan keräällä. Tää räjähtää koko laitos.